No hyvin, on kyllä viihtynyt, että viime vuosi meni aika paljon sillai totutellessa kaikkea, tuli hirveästi kaikkea uutta sitten kuitenkin loppujen lopuksi, kun oli paikkakunnan vaihdos ja uudet työpaikat ja uusi joukko ja seura, mutta nyt on ollut kyllä sit tosi kiva olla, kun kaikki käytännöt ja ihmiset ja tuttuja, niin saa keskittyä siihen olennaiseen ja täysin. No aika monipuolisesti kaikkia osa-alueita koetetaan vielä jo pikkusen paremmiksi, mutta talvikauden päätavoitteet löytyy ehkä tuolta fysiikkapuolelta, että siellä voiman lisäystä. No aika paljon itsenäisempää on niin kuin viime vuoteen verrattuna, että silloin tuli lajit tehtyä viikollakin joukkojen kanssa, mutta nyt sitten vähän itsenäisemmin tulee harjoiteltua ja sitten toki tietenkin reissaamista tulee jonkun verran siihen, kun tullaan leiriviikonloppuihin tänne Poriin. Vapautta ehkä niin kuin aikataulujen suunnittelussa on enemmän kuin nyt kun on koulussa, kun silloin kun teki töitä. Että silloin kun oli töissä, niin ne työvuorot aika lailla määritteli se ajankäytön ja sitten reenaaminen jaettiin niin kuin siihen työvuorojen ympärille. Mutta nyt kun on koulussa, niin toki sielläkin on luentoja ja kontaktitunteja, mitkä on niin kuin aikataulutettu, mutta sitä aika paljon on sitä itsenäistä opiskelua, niin pystyy menemään sitten vähän enemmän niiden reenien ehdoilla. Että katsoa välit, milloin haluaa mennä reenaamaan ja milloin pystyy reenit tekemään ja sitten opiskelun siihen ympärille koko ajan kasaan. No, hallipeleistä jäi kyllä ihan hyvä fiilis ja onhan aina tämä niin kuin harjoituskauden keskelle nuo pelit ja semmoisia kivoja mittareita, että missä mennään ja voi kyllä olla siinä mielessä tyytyväinen, että päästiin lopputurnaukseen, niin päästään sitten mestaruutta puolustamaan. Iso kysymys ja tekisi meidän vastaavaa, että kaikki, mutta jos semmoinen tärkeä juttu, niin varmaan sanon ihmiset, että tämä yhteisö, missä saa olla matkassa joukkoja ja seura ja sitten niin kaikki kaverit, mitä Pesis on tuonut niin minunkin elämään, niin kyllä nämä ihmiset on. Millaiset odotukset koko kauteen vai? No siis sille, että me toimitaan meidän arvojen mukaisesti ja lähdetään voittaa joka peli ja syksyllä sit nautitaan voitoista ja voitetaan mestaruus. Tosi hyvä fiilis jäi, että oli niinku, mun mielestä pelattiin tosi hyvä ulkopeli ja teeman oli, että saatais vapaa tippumaan kotiutustilanteessa, sekin onnistui hyvin, niin tosi hyvä mieli jäi. No, ehkä se on semmoista yleisjohtamista ainakin ja sit mä oon keksinyt semmosia omia pikkujuttuja, mitä oon halunnut joukkueeseen tuoda vähän lisää, että niin, sitä. No siis tosi paljon me keskustellaan yhdessä, mutta et ehkä se, että tarkoituksella meitä on niinku erilaisia persoonia siinä, että paljon tehdään yhdessä asioita, mutta paljon myös on semmoisia, mitä mä teen yksin. No ei oikeastaan oo mitään sen isommin nyt kyllä jaettu. No siis totta kai sitä peliä lähdetään voittaa, mutta se on niinku koko kesä ajatellen meillä tosi tärkeä leiri. Että ne reenit, mitä siellä tehdään ja reenataan paljon ja myös kovaa, että toivotaan, että se pelin taso ei siitä kärsi, että me ollaan reenattu kovaa. No siis täällä on aina vimpan päällä hoidettu kaikki asiat, niin tosi hieno juttu, että se ensinnäkin saatiin tänne. Että se on niinku todella iso ja hieno asia ja olisihan se iso kunnia päästä siellä myös pelaamaan oman kotiyleisön edes, mutta se vaatii pikkasen vielä töitä. Että mun roolin pelaajia on aika paljon ja aika hyviä sellaisia. Mutta todella siistiä ja hieno päästä, niinku, jos ei pelaajana pääse osallistumaan, niin varmasti sitten katsojana. No, tullaan katsoa meidän pelejä. Se on ehkä se. Pesissä on kiva laji ja me nautitaan siitä, niin tulkaa nauttimaan meidän kanssa.